kohta esitelmää. Apua. Hello kaikki! Niin kuin ehkä voittekin huomata, niin mä oon tällä hetkellä täällä opistolla ja mulla on lähiopetus kouluviikko. Tällä viikolla mulla alkaa joululoma, 17. päivä. Kerro tuolla kommenteissa, että monesko päivä sulla alkaa joululoma. Mä en tiedä, alkaako ne Suomessa eri aikaan, eri päivinä vai niinku mitä ihmettä. Niin kerro vaan mulle. Mä en tiedä yhtään nyt, että mikä tän niinku videon pointti on taaskaan. Mutta on luultavasti nyt ihan niinku viimeisimpiä kertoja, kun mä täällä opistolla oon. Joten mä haluaisin jotain tästä viikosta kuvata. Mun on vähän vaikeeta lähteä kuvaamaan ehkä silleen niinku yksittäiseltä päivältä nytte. Niin mä ajattelin, että voisi olla kiva tälleen vähän koko viikon mittaan aina välillä kuvailla kaikenlaista ja katsoa, että millainen video tästä nyt tulee. Nyt tän vähän sen väsyttää. Kello on 11. Mut onneksi tänään alkaa 10:30 koulu, joten ei oo paha. Me päästiin jo koulusta. Meillä oli varmaan 1,5 tuntia koulua. Tunti. No tunti. Ei ollut pitkä päivä. Later that same evening. Nyt sä autasi! Kiitos, sä pelasit. Katsotaan sun sukat. Tässä lähdössä kauppaan. Mut niin, mun piti viedä Roosalle sukat, kun sillä oli... Joku tanssi juttu. Ja sillä oli vaan mansikkasukat. Mä menin sille hyvät sukat. Tää on tämmösen hyvän Annin autosukoste. Lopeta! Kiitos kyydistä. The next morning. Meillä oli äsken aamutunnit ja nyt on vähän tällainen pidempi tauko tässä. Tässä on mun päivän outfitti. Ja mä koitin laittaa mun hiukset jotenkin kivasti kiinni, mutta se ei ihan toiminut, joten mennään nyt näillä. Ai niin, hei! Mä unohdin kokonaan esitellä mun hiusmuutoksen. Mä kävin tosiaan ottaa vielä lisää vaaleita raitoja ja sit leikkasin nää lyhyemmiksi, mitä nää on ikinä ollut. Joten kommentoi tonne alas, jos sä huomasit tän mun hiusmuodon muutoksen. Nyt kello on kohta 11:30, joten meillä alkaa ruoka. Ja tänään on ilmeisesti joku jouluateria, joten jee, mennään syömään! Kohta esitelmää. Apua. No niin. Okei, elikäs. Mulla tää yritys on tälle mun sometyölle. Ja mä voin tehdä tällaisia yksittäisiä tai sitten pidempiaikaisia yhteistyötä eri firmojen kanssa. Ja sit mä mainostan heitä aina sovitulla tavalla mun julkaisuissa. Ja esimerkiksi Superparkissa. Mä oon ollut tällaisessa Meet Me at Superpark-tapahtumassa. No sitä mä just yritin katsoa tässä otsinakuvassa. Kyllä. Joo, mä löysin sut sieltä. Joo. Jos olet kuvannut prankkivideon ja sitä varten tarvitaan vaikka 1000 ilmapalloa, niin sitten sitä hintakin tulee jo aika äkkiä sellaisia asioita. Sitten vaikka mä tiedostankin nämä riskit, niin mun on silti hyvät valmiudet yrittäjyyteen. Siinä mä oon ahkera, luova, sosiaalinen, joustava sekä tavoitteinen ja pyrin aina tuloksellisen toimintaan. Hyvä Annina! Mitä mä oon mieltä? Yes, yes, yes! Hyvä! Oikeesti aivan hurjaa siis niinku systeemi. Multa just loppu koulu tältä päivältä. Meillä oli nytten yrittäjyys ja yrittäjämäinen toimintakurssi. Ja meidän piti pitää hienot esitelmät. Ja mä sain K5 tosta arvosanaksi, joten
Hyvin meni. Mutta siis tänään on ollut oikeasti tietenkin tosi kiirepäivä. Tai silleen, että musta tuntuu, että mä oon juossut täällä ihan ympärinsä joka paikka koko ajan. Ja mä en edes kerännyt tätä kameraa ottaa mukaan. Joten tässä tulee nyt tämmönen päivitysläjäys. Me käytiin eilen illalla pelaamassa vähän bilistä. Ja mä voitin yhden erään. Tai erään, mikä se on? Ottelu. Sitten me käytiin tänäkin aamuna aamupalalla ja mitäs muuta. Nyt mä rupean tässä tekemään vähän yhtä koulutehtävää, mikä mulla jäi kesken. Ja sitten katsotaan, että mitä tekemistä tässä oikein keksii. Nyt on tosiaan jo maanantai. Ei nyt ihan mennyt putkeen noin niinku toi loppuviikon kuvaaminen. Me käytiin keilaamassa silloin torstaina meidän luokan kanssa. Ja sitten perjantaina meillä oli enää vaan joulu kautta valmistujaisjuhla. Mä nyt en siellä viittinyt alkaa mitään kuvaamaan. Mut miettikää, että puolen vuoden päästä mäkin seisun siellä valmistuneiden joukossa. Sitten lauantaina mä menin mun kaverin valmistujaisjuhliin. Anni siis pyysi mut sekä sen sukulaisjuhli että sit vielä kaverijuhli. Ja sitten vielä illalla jatkot. Oli siis pitkä päivä ja yö, joten eilinen eli sunnuntai meni vähän väsyneissä tunnelmissa. Mutta nyt ollaan taas elämien kirjoissa. Nyt mä oon tässä Nemon kanssa lenkillä. Ja sitten sisällä mun pitää soittaa aika röntgenkuvauksiin mun ranteen takia. Mulla siis on tässä nyt pidemmän aikaa ollut oikee ranne. Tosi kipeä. Et esimerkiksi ovenkin kahvan avaaminen sattuu ihan sikona. Ja mä kävin sitä näyttämässä koululääkärille ja siihen epäiltiin, että siinä olisi semmonen ganglio. Asia. Mut se ei oo siis missään nimessä mitenkään vaarallinen tai mitään. Ja itse mun ranne on tällä hetkellä siis ihan tosi terve, et ei satu niinku ollenkaan. Mut kuitenkin parasta käydä siellä röntgenkuvauksissa ja katsoa, ettei sit varmasti löydy mitään. Ja näin, niin tänään sitten pitää sinne aikaa soitella. Apua, mä jännittää soittaa. Hei! Mulla on ollut ranne kipeä tässä jonkun aikaa ja sitten kävin näyttämässä sitä koululääkärille, kun on tosiaan opiskelija. Seuraava ultraäänipäivä maanantaina 3. tammikuuta. Jes, no niin. No niin, se on varattu. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. Moi. No ei se nyt niin pelottavaa ollutkaan. Mä kävin yksi päivä ostamassa ihan supersepeet muumipyyhkeet, niin mä nyt näytän ne teille. Mulla siis on jo tällainen vaaleanpunainen niiskuneiti, mutta mä hommasin nyt myös tällaisen vaaleansinisen muumipeikon ja sitten tällaisen kelta-oranssin pikkumyyn. Noin matchaa sitten ihanasti yhteen, niin jee. Yeah. Mä varmaan rupeen nyt editoimaan yhtä TikTokia, missä mä vähän näytän niinku tätä vuotta läpi. Mä oon aikaisempina vuosina välillä tehnyt tänne YouTubeen sellaisen niinku vuosikoosteen, mutta tänä vuonna en varmaankaan sellaista tee. Niin voitte käydä TikTokista katsomassa ja seuraamassa mua siellä. Siis mä oon koko päivän tehnyt tuota TikTokia ja se ei ole vieläkään valmis. Mutta ei voi mitään, mä jatkan sitä joskus. Siis tää on oikeesti varmaan sekavin video, mitä mä oon ikinä tehnyt. Plus mä oon ihan superväsynyt. Mä rupeen kuulkaas nytten editoimaan tätä videota, niin saankin tän julkaistua sitten ennen joulua. Ihan super ihanaa joulua kaikille. Ja kiitos, kun katsoit tän videon, niin me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!